Me ollaan tehty näitä selvityksiä nyt muutamia tässä sekä ihan niin kuin vanhuspalveluista ylimalkaan, siitä miten lähihoitajat viihtyvät työssään ja nyt sitten oli tämä nyt viimeisenä tämä kotihoidon selvitys. Ja se oikeastaan se selvitys lähti siitä, että vanhuspalvelulaki määrittelee, että pääsääntöisesti viedään palvelut kotiin. Ja sitten valtiovalta teki päätöksen, että laitoshoitoa puretaan, jotta säästetään 300 miljoonaa tulevista kustannuksista. Eli pysytään periaatteessa siinä samassa kustannekehityksessä, joka oli 2 vuotta sitten. Nyt kuitenkin on käynyt niin, että meidän vanhusväestö, se joka on kotihoidossa, niin on niin osa heistä niin heikkotasoisesti fyysisesti tai psyykkisiltä voimavaroiltaan, että he eivät kykene olemaan kotona kuin monen käynnin turvin. Mutta kun siellä pitäisi käydä niin kuin pidempiä käyntejä ja kuntouttaa ihmistä, niin nyt siellä koko ajan vaan ne käynnit periaatteessa lyhenee, kun ne kappalemääräisesti näitä käyntejä on enemmän. Jos oikeasti katsotaan, niin kun ne käyntimäärät siellä yhdellä potilaalla tai yhdellä asiakkaalla, jos niitä on ennen ollut 2 ja nyt niitä on 5, niin faktisestihan siellä käydään enemmän. Mutta se on liian vähän verrattuna siihen, mikä hoidon tarve on. Ja tämä aiheuttaa sitä, että kun kotihoidossa se hoitaja näkee, että sen potilaan hoitotarve on enemmän kuin mihin se aika ja resurssit riittävät, niin siitä tulee se eettinen kuorma, joka tässä tutkimuksessa todettiin, että hoitajat näkevät, että hoidettava tarvitsee enemmän hoitoa, mihin heidän resurssinsa riittävät. Tämä on niinku sellainen, että summa summarum kotona hoidetaan liian heikkokuntoisia ihmisiä, kun he oikeasti hyötyisivät mitä enemmän ryhmähoidosta. Ryhmäkoti voisi olla erittäin monelle erittäin hyvä paikka. Sen, mitä mä olen huomannut, kun olen tätä seurannut, että vaikka saisi sen ihan sen perushoidon kotiin, mutta se yksinäisyys ja turvattomuus on niin suuri asia, että se kunto heikkenee. Että kun vaan pääsee toisten seuraan, jossa on turvallinen olo, niin se kunto nousee aivan hurjasti. Se on totta, että siellä on niin kuin, meillä on sellaisia lyhytaikaisia paikkoja näissä ympärivuorokautisissa paikoissa. Ja on niin, että usein kun yksin oleva kotona asuva tai jopa niin, että on vaimonsa tai miehensä tai tyttärensä tai poikansa kanssa asuva siellä, mutta silloinkin tulee sitten lyhytaikaiselle paikalle ja näkee ja on enemmän kanssakäymistä muiden ihmisten kanssa, niin ihan hetkessä kun niin kun mieliala kohontuu, jolloin myös sitä yrittää nousta enemmän sängystä, yrittää tulla enemmän liikekannalle, jolloin kokonaisvaltaisesti ihmisen fysiikka ja mieliala kohentuu. Mutta se 2 viikkoa ja sitten hän on taas kotona, niin se taas niin kuin menee alas. Ja tämä on, niin kuin, tämä on ikään kuin, tästä tulee sellainen arvovaltakysymys. Ihan niin kuin, että työntekijät, jotka on koko ajan siellä näkyvillä, niin heidän sanansa ei luotettaisi. Kun päättäjät sanoo, että ihmiset haluaa olla kotona. Joo, se on semmoinen mantra nykyään, mutta kun se ei luo niin kuin jotenkin sitä oikeanlaista kuvaa, niin mitä pitäisi tehdä? No se on niin, että me ollaan tuolla toreilla ja turuilla, kun me ollaan liikekannalla. Me ollaan yli 2 vuotta kysytty ihmisiltä ihan, että missä sinä haluat olla vanhana. Runsas 2 vuotta sitten kaikki vastasi vaan kotona. Viime keväänä alkoi muuttua niin, että kotona siihen asti, kunnes en enää itse jaksa tai olen yksin. Jolloin ihmisille realisoituu, ja tämä on ihan tavalliset, jotka kävelee siis ihan työssä käyviä ja nuoriakin ihmisiä, on alkanut realisoitua se ajatus siitä, että totta kai kaikki on kotona niin pitkälle kuin voi. Ja valtaosahan meidän iäkkäistä ihmisistä asuu kotona. Ja voi ihan hyvinkin. Mutta ne, jotka ovat sen kunnallisen hoidon piirissä, niin heistä jo iso osa ei ole kotihoitokuntoista. Ja siihen perustuu se, että
että tulee kotihoidossa se hurja kiire, koska siellä on niin monta, niin kappalemääräisesti niin monta käyntiä. Ja silloin jää se sellainen sosiaalistuttava, fyysisesti kuntouttava toimintakulttuuri ja hoitotapa liian pienelle, jolloin hyvää tarkoittava kotihoito saattaakin tehdä niin, että jonkun fyysinen, psyykkinen olotila heikkenee huomattavasti nopeammin kuin hän olisikin ryhmäkodissa. Palvelutalo ei aina ole, siis palvelutalohan voi olla tavallisia yksiöitä täynnä ja ne on eri kerroksissa, vähän niin kuin joku kerrostalo vaan tehdään palvelutaloksi. Mutta siis kysymys on ennen kaikkea siitä sosiaalisuudesta, sen takia se ryhmäkoti.